Moro moro, miten menee? Se on Jarkko tässä taas tänään, ja tänään olisi tarkoitus vaihtaa kesärenkaat pois. Mulla on tässä nyt kesärenkaat. Tää rupee kylmäkin ole, 3 astetta vaan lämmintä pistin hatu. Ei mulla muuta hattu nyt ollut tää hätää, mutta kyllähän tää on ihan hyvä. Mut joo, tarkoitus olisi vaihtaa kesärenkaat pois, ja mulla on yksi tässä pikku juttu. Yksi pikku juttu, mikä nyt ei ihan oo kaikkein paras juttu. Ei saatana, mikä tuulikin täällä on. Hirvee tuuli. Ajoin ton ladankin pihalle tuolla tallissa. Hyvin sekin lähti käymään. Pitäis varmaan katsottaa jossain vaiheessa. Tää siinkin pitäis vähän hitchaushommaa tehdä. Et ei vesi paljon tuu ajettu. Kakkosauto. Täällä näin on renkaat. Loppuu kädet kesken. Hirveä tuuli tänään, kylmä. Joo. Elikkäs, mulla on tämmönen pikku juttu tässä, että tässä on nää aluvanteet. Näitten päällä on nyt on nypityt nastarenkaat. Nypityt nastarenkaat niitten päälle, koska viime talven ajoin nastoilla ja sitten keväällä, no vähän taas venähti toi kesärenkaiden laitto. Nyppäsin nastat pois olosuhteiden pakosta. Mut joo, sit mulla on tässä vieressä on uudet kitkarenkaat. Mulla on nyt tarkoitus, mä laitan noi autoa alle ja sitten käydään nää vaihtaa jossain vaiheessa tuolla rengasliikkeessä. Ne käydään rengasliikkeessä vaihtaa, koska näissä on tämmönen iso ongelma. Täällä on peltivanteet. Eihän nyt kukaan peltivanteella ajele. Mä oon nää varmaan ehkä 500 kilometriä ajoin yhteensä. Mut nää ottaa joo tästä pois, pistää nää kitkarenkaat noitten päälle. Periaatteessa nää on mennyt jo kaupaksi nää peltivanteet. Joku halus ostaa, niin no, mikäs siinä. Ja nää pölykapselit samalla. Et semmonen homma pitäisi tehdä. Mut kun nää on niin saatana isot, niin eihän nää kaikki mahu mun auton kyytiin, niin takakonttiin mahtuu 2, ehkä 3. 3 voisi olla just jos mahtuis. Tän on ottaa hattuhyllyn pois, niin voi mahtua kaikki. Mut sitten nää ei taas mahu, et mä laitan nää alle ja ajelen näillä, ja sit jossain ensi viikolla meinasin käydä vaihtaa nää kitkat, pistää näitten päälle. Ja no, vähän menee tommoseks säätämiseks, mut eiköhän se onnistu. Kun nää on ihan uudet kitkarenkaat. Kontinentaalit. Pitää vaan varmaan nää kivet nyppii pois täältä. Et tasapainotus onnistuu edes jotenkuten. Sillä nyt ei oikein. Nyt ei oikein oo hyvä. Ajamallahan noi lähtis pois, mut no. En rupea nyt ajamaan. Kun tulee takas pihaan, niin on taas ihan täynnä kiviä. Mut joo, mäpä otan noi kottikärryihin ja vien tonne autotalle. No niin, nyt on renkaat sisällä ja varmaan laitan nää eteen noin taakka. No ei sillä oikeastaan mitään väliä enää, kun en mennä laikkuun joku ehkä viikko maksimissa. Joo. Vanhat renkaat, tai no kesärenkaat pois. Noillahan vielä ajaa ensi vuonna, mä kattelin. Ensi vuonna vielä huitasee jonkun verran. Ei koko kesää kyllä, mut joo, ei kai. Painavat on nää. Jos vertaa vaikka ladan renkaisiin, nää on helvetin painavat. Ei kai siinä. Ruvetaan hommi. Pitääkö löysyttää pultit ja silleen. Tää on vähän tyhmä. Vähän tilaa tässä, kun tuo yksi lada on tuolla. Tuolla niin pitää vaihtaa tää puolissa ja pois peruttaa tänne. Mahtuu sitten tässä puolella vaihtamaan. Kun täällä tosissaan ei oo oikein. Täällä on vähän ahtaat tunnelmat. Mut silleen mä oon aina tehnyt. Silleen mä oon nyt aina tehnyt. Tehdään nytkin. Mut joo, mä täällä laittaa timelapsen. Katsotaan miten tässä toimii timelapse tässä kamerassa. Et tuleeko siitä yhtään mitään vai ei. Joo, tehdään niin. We'll be right back.
No niin, nyt ois sitten vaihdettu renkaat. Aluvanteet. Joo, sit pitää joku päivä noi kitkat vaihduttaa alle. Mulla ei ole rengaskonetta, niin en voi itse tehdä. Siinä on kesärenkaat. Eessä 235, takana 255 leveät. Tossa on nyt te molemmat on 235 eessä ja takana. Mun niissä kitkarenkaissa sit on takana on 255 ja eessä on 235. 19 tuumaa. Mut joo, ei kai siin. Tää oli tämmönen video. Tämmönen video tällä kertaa. Joo, meitsi on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavassa videossa.